Teemu! Tarkkana! Mennään lähtee kävelemään. Älä poikaa. Kello käy jo. Tätä ei ehkä ratkaista matkalla K-pisteelle. Se on vielä löytänyt K-pisteen. Tämä Harjun päähän. Jos nää tänne tulee, eihän tänne saa tulla tähän yleisöalueen. Joo, osa palaa takaa. Ei vissi ollut ihan helppo niinku tehdä päätettä. Ei vissi. Oot lähtenyt tuosta? Nöyrästi takaisin. Juoneen läpi. Kauhenakin tuossa. Joo. Sitä kyllä voi välttää. Toisella kertaa sitten tuonne nurkkaan ja eka kerralla tänne. Taitaa olla joo. Ei, sinnekin on.